Hei, hyvää kysymystä Rikulta. Minkä takia aikoina valitsit Finnhems-lentäjän homman? Miksi juuri se ammatti? Terveisiä täältä mun kotisimulaattorista. Tässä on sama kopteri samoilla värityksillä kuin millä töissä lennän. Ja Malmin lentokentällä tietenkin. Sillä on hauska lennellä. Mutta asiaan. Mistähän toi olisi lähtenyt? Siihen ei varmaan 3 minuuttia riitä. Mutta isä aikoinaan vei meitä poikia, minua ja veljeä, lentokentälle, Hyvinkään kentälle ja Helsinki-Vantaalle katselemaan lentokoneita. Ja varmaan hälläkin oli jonkunlaista haavetta silloin asiasta. Ja kukapa ei tykkäisi lentämisestä, pienempi ja isompi poika. Joten asiahan aina kiinnosti. Mä ajoin bussia pitkän aikaa, linja-autoa Ventoniemellä ja sitten parissa eri pienemmässä firmassa ja sitten taksiakin silloin, kun oli pakko. Ja kuljetusalaa kovasti, isojen laitteiden liikuttelu kiinnosti. No sitten Anoppi huomasi joskus 2010, vähän ennen sitä, niin Hesarissa ilmoitukset, että haetaan kopterilentäjäkurssille isoksi osaksi valtion kustantamaan koulutukseen, jossa HEMS-pilottien tarve oltiin nähty tulevaisuudessa kovaksi. Ja sinne sitten karsintakerta toisensa jälkeen pääsin ja koulutus oli osittain tuolla Malmin kentällä yhdessä sivurakennuksessa ja sitten siirtyi Poriin ja sinne koko perheenä sitten muutimme. Koitan pysyä aiheessa, miksi aikoinaan valitsin ton homman ja juuri Finnhems. No mä lensin monta vuotta pikkukopterilla ilmakuvauslentoja ja porotalouslentoja, mutta mulla oli ihan heti alusta asti haave, että mä haluan päästä Finnhemsin pilotiksi. Se on tommonen aika turvallisen tuntuinen paikka Suomessa. Ja hyvällä kalustolla lennetään ja saa tehdä semmoista työtä, millä mä koen, että on oikeasti tarkoitusta. Mulla on vapaa-palokunta tausta myöskin ennen armeijaa. Olin siellä useamman vuoden, ensin nuoriso-osastossa ja sitten hälytysosastossa Hyvinkäällä. Ja sielläkin semmonen niinku tahto tehdä hyviä asioita ja olla mukana semmoisessa jossain hyvässä touhussa, niin se on varmaan ollut iso motivaattori myöskin tähän Finnhemsin hommaan. Ja nyt tuntuu hyvältä paikalta ja toivon, että kaikki terveys kestää ja kaikki asiat menee hyvin, että pystyn tästä sitten aikanaan jäädä eläkkeelle. Olisiko siinä jonkinlainen vastaus?